Remmo täällä ja viikon joukkue 24 ja Toty Info ois tässä näin. Toi jengi, mikä tossa noin näkyy. Ensimmäistä kertaa ikinä tuossa bannerissa toi Dauti on noin paljon vasemmalla, että se osuu noitten hajaviivojen päälle. Se oli hyvin häiritsevää, kun piti rajata toi kuvaten videon banneria varten. Joten mennäänpäs nyt sitten tänne näin. Katsotaan aina nimet ensin ja sitten se Toty Info tässä nyt, ettei tarvi kauheasti kuitenkaan odotella. Daniel Sedin, Ryan Getzlaff, Max Domi, Braden Shane, Martin Hansal, Zach Smith, Chris Connor, Josh Holden, Louis Caparusso, Alex Brooks, Mike Amadio, Pierre-Luc Dubois, Colton Pareko, Sami Vatanen, Drew Doughty, John Michael Lyles, Danny Sivray, Pete Forster, Greg Anderson ja Linus Ulmark. Badam. 19-25. helmikuuta yhteensä 47 uutta korttia hutissa, ihan kauheata. Peräti 10 merkkipalua, miten näissä pysyy mukana, ja sitten vielä 8 ottelun tähtipelaajakorttia ja 3 Winterklassikkiä, vaikka se oli itse asiassa Stadium Series-peli, mitä ihmettä tämä nyt on, ja 2 flashbackia, 4 junior flashbackia, mutta nyt siihen Toty Infoon. Ja siinä on alustavat vuoden joukkueet NHL 16 huttiin. Mitä mä tarkoitan olla alustavilla on siis on se, että kyllä sieltä tulee joku CHL-totu ja sitten nämä muiden maailmojen totut, niin kuin viime vuonnakin tuli. Miksei? Totta kai ne tulee. Katsotaan, kun tulee. Ja tästä on niin kuin nämä alustavat, että nämä tulee nyt sitten tässä kauden aikana ihan vielä. Eli ensimmäisenä 17. maaliskuuta yhteisön vuoden joukkue. Se Toty, siitä sitten kohta laajempi info. Te voitte vaikuttaa siihen. 24. maaliskuuta puolustuksellinen vuoden joukkue, tai jos EA Suomella suomennetaan se yhtä huonosti kuin viime vuodella, niin viime vuonna niin se olisi vuoden puolustava joukkue. Ja sitten 31. maaliskuuta alle 24-vuotiaiden vuoden joukkue, eli U24 Toty. Sinne otetaan kaiken eri mukaan kaikki ne, jotka on alle 24 vuotta siinä vaiheessa, kun se Toty tulee ulos. Eli pitää olla syntynyt vasta myöhemmin kuin, tai yhtä paljon myöhässä kuin, tai sitten myöhemmin kuin huhtikuussa 1992. Ja viimeisenä 7. huhtikuuta hyökkäyksellinen vuoden joukkue, tai jos suomennetaan yhtä huonosti kuin viime vuonna, niin vuoden hyökkäävä joukkue. C Toty, D Toty, U24 Toty ja O Toty. Ja siinä on sitten se, mitä tässä nyt sitten on odottamaan. Ja kaiken näköiset ennustukset seuraavat tässä hetken kuluttua. Mutta sitten ensin tästä yhteisön vuoden joukkueesta enemmän. Yhteisön Totyn pelaajat eivät ole kertaakaan olleet viikon joukkueessa. Ja he ovat saaneet korkeintaan yhden erikoiskortin, jonka ominaisuudet ovat paremmat kuin peruskortilla. Ja tästä on olemassa luettelo siellä foorumeilla, josta menette käymään. Eli minä jätän siis linkin videon kuvaukseen, käykää siellä. Joo. Jos olisi ollut viime vuosi, niin olisin sanonut, että äänestämässä. Mutta kun itse asiassa, vaikkakin tuolla on joku niitä ääniä laskenut, ja itse asiassa joku tuolla... Miten mistä, onko tää nyt taas NHL 15 HUT PS4 Suomi-ryhmä sitten taas, mutta siellä oli sitten myös laitettu näitä NS-äänten laskuja kehiin, mutta tuota kun Jesse McLeanilta tuli semmonen viesti, että se ei oo äänestys, vaan meidän pitää yhdessä vain sitten niinku päättää se joukkue perustelemalla hyvin, että keitä kaikkia siihen joukkueeseen sitten kannattaisi valita. Elikkä itse asiassa niillä äänillä, mitä siellä näkyy, niillä ei nyt ole väliä, mutta on ne kyllä aika silleen hyvin, aika hyvin kuitenkin suuntaa antaa siellä, mutta esimerkiksi tuossa nyt tuo äänestyslistan loppupuolella siellä oli sekaisin näitä tyyppejä, jotka vois olla sitten vaan siinä puolustavassa kentällisessä tai sitten siinä hyökkäävässä kentällisessä. Ja myös muuta pelaajilta, kun siellä on sitten EA laittu luettelon siihen ekaan postiin siellä foorumeilla siitä, että ketkä pelaajat kaikki on. Semmoisia, että niitä ei voi tulla siihen C-totyyn, ja mä oon itse päivitellyt sitä listaa, kun mä latasin sen Excel-taulukon omalle koneelle. Myös muilta pelaajilta voidaan evätä oikeus yhteisön totyyn, jos ne rikkoo sääntöjä 15.3. mennessä. Ja esimerkiksi tässäkin oli mukana semmoisia, jotka oli äänestyksessä siellä ihan kelvollisilla sijoilla, no okei, okay, nyt ihan, mutta Colton Pareko ja sitten Max Domi, niin ne olisi voinut olla siinä. Mutta eipä ole nyt enää. Ei voi olla, niistä tuli totvit. Ja noin muutkin sitten saman tien tulivat siihen epäkelpoisiksi, mutta jotkut olivat jo olleet jo aikaisemmin epäkelpoisia, niin kuin Sedin, niin kuin Kessler, niin kuin Hansal, niin kuin Doughty, niin kuin Vatanen, niin kuin Anderson. Omien veikkausten perusta, mitä tästä tullaan näkee, on, että yksikään pelaaja ei ole Totyssa useammin kuin kerran, vaikka EA tuossa sanoton C-totun suhteen, että pelaaja voidaan valita myöhempiin joukkueisiin, ja viime vuonna Jamie Benn sai 2 kertaa olla Totyssa, mutta EA pistää sinne pelaajat, joilla rahastaa eniten, ja kuin kerran. Kyllä kaikki haluaa mahdollisimman eniten niitä totykorttia. Et siellä jotkut tietysti voisi olla päällekkäin sekä puolustavassa että sitten vuoden joukkueen, että sitten näin oli, niin kuin Nikita Kutserva esimerkiksi. Mutta, niin, kyllä sieltä tulee mahdollisimman monta niitä totuja, näin on oma veikkaus.
Jotenkas, ennustuksia kaikista noista totyistä luvassa nytten. Se ja toty. No, kyllä on aika varmia kuitenkin osa näistä nimistä, eli jos te näette violettipohjaisia nimiä, ne ovat, no sanotaan nyt varmoja, on ne aika varmoja. Ne onkin varmoja, siis jos niitä ei, esimerkiksi jos niistä ei tule lisää kortteja, tai sitten ne ei ole yhtään live-kortteja, eli se ei ole viikon joukkueeseen ennen 15. maaliskuuta kertaakaan, niin Hoffman, Wheeler, Toffoli, Voracek, Riley, Ristolainen, Ekblad, Brody, Bishop ja Budaj on aika lailla varmoja. Siellä oli Eliot johtamassa sitä maalivahtijuttua, että siellä oli niinku eniten tyyppejä Eliotin puolesta, mutta sehän on nyt loukkaantuneena, voi voi, kyllä se Bishop sieltä nousee. Ehdottomasti. Kucherov on vähän semmonen niin ja näin sen takia, koska se olisi ihan varmasti myös siinä U24-tutussa, ja sen takia mä luulen, että tämä meidän yhteisömme täällä ystävällisesti jättää Kucherovin poistosta C-tutusta, koska se saa kuitenkin sen totyn sitten sen U24-tutun muodossa. Alle viivattuja pelaajia, niillä on Movember. Elikkä tästä voitte heti nähdä, että käykääs ostamassa marketit tyhjiksi Hoffmanista, Wheelereista, Toffoleista, Voracekista, Railista, Ristolaisista, Ekblästä ja Brodista ja Bishopista. Koska niiden hinta nousee, tai ainakin ne nousee, ne saa ainakin yhden päivityksen, siis ainakin siihen kommunitetuun mennessä ne saa ainakin yhden päivityksen, koska siis jos ne ei pääse siihen totyyn, niin sitten niistä on tullut joku muu päivitys tai joku viikon joukkuekortti, että siltä pohjalta. Siellä on vähän paikkoja auki. Carter on semmoisessa tilanteessa, että jos tekee kolme maaliin, niin se saa merkkipaalun, ja jos se ei tee kolme maaliin, niin se on aika huono siihen 15. maaliskuuta mennessä, joten tietysti jotkut haluaisin sen takia, koska se on vaan niin hyvä. Voisin mä itsekin laittaa sinne vaan listan niistä pelaajista, niistä Movemberissa, joten mä halusin päivityksen, että sinne vaan, mutta ei se nyt ihan toimi, niin meille on annettu tehtävänanto määritellä parhaat mahdolliset pelaajat siihen joukkueeseen, ja niin me ollaan täällä tehty. Mä oon siellä foorumeilla ravannut aika tiuhaan tässä viime aikoina, mutta myös Bobby Ryan on aika vahvoilla. Ja noi pelaajat suluissa tossa, niin ne on myös niinku saanut vähän tunnustusta siellä, mutta silti on aika epätodennäköistä, että ne pääsis siihen joukkueeseen. Noi oli siis noin ykkös-kakkoskentät. Kolmosketjuun siis sinne on kaikista eniten tyrkyllä oikeastaan Mikko Koivo ja Kaara Söderberg. Mutta sitten toi Brassardi, niin se on vähän tunkuna vähän niinku molempiin kenttiin, eli, tai siis kaikkiin kenttiin voi olla tunkuna. Mutta sen lisäksi tuolla on Larkin. Tyypit haluaa sille totyn, mutta se on epätodennäköistä, että se pääsee U24-totyyn. Tai siis no, ei läheskään varmaa, sanotaan näin. Ja jotkut haluaa Monahanista myös totuin, ja Skinneri on siellä mainittu useaseen kertaan, myös Hossa ja Henrik ja Nielsen. Mutta noin Brassard, Koivu, Söderberg tällä hetkellä vahvimmat, Larkin, niin en tiedä sitten mihin ne tunkee. Jos ei ole vaikka huvikseen laittaa se U24-totyyn, niin ei siinä mitään. Nelosketju, niin siellä on myös Aston Matthews ja Mihail Nylander. William Nylander on varmoja sinne. Ja toi neljäs pelaaja tulee olemaan varmaan Ryan Lash, koska Seth Griffith voi mennä tuohon U24-totyyn. Pakistossa siis siellä on ykköspakkiparissa Riley ja Ristolainen on aika varmoja. Vlasic voi sinne tunkea vielä, jos Ristolainesta tai Rileystä tulee lisää kortteja. Hamilton suluissa, se on myös ollut siellä jossain vaiheessa. Varmaan just siksi, koska sitten Movember ei nyt muuten. Ekblad Brody on sitten tuo kakkospakkipari, jos ei ne saa kortteja. Jos jompikumpi niistä saa kortin, niin Lindholm tulee paikkaamaan, sit ei se haittaa. Mulla on näitten kaikkien movit, hehe. Ja myös Myersi saanut siellä vähän tunnustusta. Kolmas pakkiparissa on vähän hajaa. Burström, Honka ja McNeil, kaikilla aika lailla samanlainen chanssi siihen. Ja Petr Budaj on aika lailla varma kakkosmaalivahti siihen C-totyyn. Sitten sen jälkeen tulee D-totyyn, ja täällä ei oikeastaan ole kuin yksi varma pelaaja, ja se on Patrice Bergeron, siis come on. Se on niin varma kuin olleen voi. Sitten tuossa on lista tommosista pelaajista, että kaikki, niin kuin, niillä on hyvät mahikset päästä siihen puolustavaan vuoden joukkueeseen. Davis, Thornton, Kopitar, Päkkäs, Pave, bla bla bla, ja tossa näkyy noita ehdokkaita ja hirveästi. Siellä on niitä, jotka on vähän varmempi kuin toiset ihan vaan siksi, koska ne on vaan niin hyviä pelaajia, ne on niin kuin yleisesti ottaa hyviä puolustaa, niin kuin Davis, Thornton, Kopitar, Backes ja Pavelski, just nää. Mutta sitten siellä on niitä, jotka on saanut paljon vuoden mittaa näitä totvikortteja. Chris Kreiderillä on niitä perhanaan 3. Elikkä se on aika varma siellä. Chris Kreiderin movi, käykää hakemassa pois. Myös Komarov, Lucic ja Andrew Shaw, niillä on 2 niitä. Elikkä, ja sit muilla on 1 tai vähemmän. Elikkä, niin, siinä nyt on näitä nimiä aika paljon tossa. Nelosketju, niin en mä tiedä oikeastaan noista eurooppalaisista, niinku sinne vaan saattoi heittää jotain. Pakeissa, niin Josi on aika varma, silloin 2 niitä. Niinku viime vuonnakin. Noita muitakin on kyllä aika varmoja.
niin kuin Weber esimerkiksi, mutta se voisi olla periaatteessa molemmissa sekä hyökkäys että tässä, mutta kyllä sitä Weberistä Totyy tulee varmaan, se tulee sitten tänne ennemmin. Sama juttu varmaan Suter ja Doughty. Doughtystakin on nyt kaksi noita puolustavan kentän huutliveä, kun se toinen tuli just tällä viikolla. Ja maalissa, niin siellä aika lailla vedetään semmoista taistelua, että Crawford, Schneider, Luongo, Lundqvist, Holtby. Mä nyt sanoisin, että Luongo ja Holtby on kaikista vahvimmilla tässä, mutta katsellaan mitä tapahtuu. Sitten tää U24 Totyy, niin täällä on mun mielestä kolme varmaa pelaajaa. Ja Kutserva niinku puoliksi, koska se on joko siinä tässä tai sitten se Totyssä. Kuznetsov, Gaudreau ja Klingberg. Siis ihan varmoja. Käykää hakee niitten movit pois. McKinnon, Forsberg, Draisaitl, Johansson, Domi, Aikkel, Spooner, Rubberdo, Larkki, Monahan, Saar. Myöskin siellä kolmosketjuun tyrkylä eniten. Stone, Landeskog, Jenner, Miller, Connolly, Skinner, Gustad, jopa Barkov. No noin oli noin suluissa olevat. Kostis, Behrä ja Ristolaisen kanssa käydään taistelu siitä, että kuka on se toinen pelaisi ykkös pakkiparissa, ja Ristolainen valitaan. Se Totyy, niin sit se on ehdottomasti Kostis, Behrä. Kakkos pakkiparissa Ryan Merrill on kaksi puolustavan kentän Totvia tältä kaudelta. Ja muut vahvimmat on Larsson, Truba, Ekpar ja Paraikko, mutta sanoisin, että Larsson on noista kaikista vahvin, koska sillä on myös Truban tavoin se yksi puolustavan kentän Totvi-kortti, ja näin ollen se nyt on vähän paremmat puolustavat statsit kuin Truballa. Kolmas pakkipari Brandon Montour tuolta AHL:stä on lähes varma. Muita tommosia ehdokkaita voi olla vaikka kuinka paljon sinne. Sitten noista eurooppalaisista, että ketä tuonne nelosketju menee, niin Griffith, Rantanen, Marchini aika lailla ne varmimmat siellä. U24 Totyssä Helevy, Gibson ja Dominic ratkaisee sen paikan siitä ykkösmaalivahdin paikassa, ja kakkosmaalivahdin tontilla voi olla joko Matt Murray, Husso, Mertz-Lickens, Niederberger tai Mahovski. Viimeisenä offensive Totyssä täällä on itse asiassa aika paljonkin varmoja pelaaja. Kane, Ben ja Seikin pistepörssin takia ihan varmoja, Ovechkin, Crosby myöskin, koska niillä on se nimi ja ihan riittävästi pisteitä. Myös Erik Karlsson on niin ylivoimainen tuolla. Muita semmosia konkreettisia ehdokasnimiä, niin tossa on niitä ihan liuta on jo valmiina, että siellä on aika moni pelaaja alleviivattu, että kannattaa panostaa niiden movien ostoon. No näillä offensive Totyjäjillä, niin ehkä kaikkiin muihin paitsi Panarin, niin tuskin melkein kenelläkään on edes varaa täällä. Mutta tämmöset oli mun ennustukset tässä, ja jos mun pitäisi niinku rajata noi just siihen tiettyyn pelaajamäärään, niin sit se näyttäisi community tosi osalta tommoselta, D-Totyn kautta tommoselta, U24-Totyn kannalta tommoselta ja vielä Offensive-Totyn kannalta tommoselta. Ja siinä oli Totyy-info. Jos ei muu kiinnosta, niin menkääs pois, mutta jatkan tänne tän viikon joukkueen niinku normivarustukseen niin sanotusti tästä näin. Elikkä Hood Plazasta, menkää sinne katsomaan näiden pelaajien yksityiskohtaiset statsit, mitä seuraavana tässä vähän niinku luettelomaisena tyyppinä esitellään ja sun muuta. Hauskaa. Elikkä noin monta korttia tulisi tällä viikolla, mä näytin toi ihan videon alussa, mutta mitä täsmälleen? No, Parise junnut. No junnut, niin ei ketään kiinnostanut, mä nyt heitän tohon noin, että mitä noi oli, mutta siis. Ja sitten Lär, Vanek, Hemski. Backstromin FB, mä luulen, että noin maalivahti FB nyt loppu, niitä on tullut tässä kolme viikkoa putkeen. Varmaan pakeista ne lähtee seuraavaksi liikkeelle, varmaan Kaberille ensi viikolla tai huomenna, en tiedä. Ihan random veikkaus, mutta Winter Classicit tuli takas Stadium Series -matsin jälkeen, no sehän oli mielenkiintoista. En mäkään olisi lähtenyt uutta korttiluokkaa raapia pelkästään sen takia, että otsikko vaihtuu Winter Classicista Stadium Seriesiksi. Ja sieltä tuli noin kolme äijää. Sitten sen jälkeen, ai niin joo muuten, Totvin kolmeen tähteen valittiin Haula ja Jaager Anderssonin kanssa. Ja vaan Andersson on Totvissa sen takia, koska Haulasta ja Jaagerista tuli noin kortit muuten sitten tässä viikon kuluessa. Jaagerista Milestonella ja Haulasta sitten tässä WC:nä. Hehe, WC. Sedinille, Tangberry, Brody, Lehner. Lehneristä ei tullut bänneriä, voi voi. No kun niitä oli niin paljon niitä potkeja, niin piti jättää top 4 ulkopuolelle Lehner, kun se oli niin huono. Sitten tossa näkyy tuo Jaager, Stamkos, Bergeron, Boyes, Jokinen. Sitten Thornton, Backes, Klingberg ja Scott Hanan lopetti. Voi voi. Siitä tommonen huono kortti. No ei se nyt huonoa, mutta löytyy aika paljon parempiakin. Okei. Ja sitten tästä ekaa dia-ruutu, jos on tällä kertaa piisterajadia. Elikkä muistetaanpas tässä näin. Elikkä ne, jotka jo edes jokseenkin luottavat mun pisteisiin. No ei ne on mun pisteitä, mutta
sanotaan nyt RP, aivan, unohtuu tässä jo itselläkin, vanhalla miehellä jo. Niin tossa oli näitä pisterajoja, mitä niinku katsotaan silleen top 3, top 15, top 25, ja noi, mistä mä oon noin prosentit repinyt, mitä tässä näkyy näissä viikon joukkojen videoissa. Pitää tässä vaiheessa, kun mennään jo kohta maaliskuuta tässä, että mistä ne oikein tuli, ja ne tuli siitä, että silloin kun ei ollut mitään vielä mitään niinku erikoiskorttiversioita, niin top 25 prosentissa niin oli silloin mun huonoin pelaaja, mikä oli siinä 30 tonnin joukkuepäivityksessä, joka oli Tyler Bozak. Aivan. Ja siitä tuli se top 25, se on noussut siitä lähtien koko ajan. Ja top 15 prosentissa oli ensimmäiset pelaajat, mistä olisi joutunut maksaa yli budjetin, ja mä olisin silti halunnut ne tiimiin. Aivan. Ja top 3 prosentissa se oli vaan laadittu sen takia, että kuinka suuri prosenttilukema tuli siitä, kun mä otin sinne kaikki normikorteista parhaimmat niin kuin pisteiden muodossa. Ja mitä noin top 15 prosenttia tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että siitä pelaajasta kannattaa maksaa, koska se on niin hyvä. Ja top 25, niin en mä nyt tiedä sitten, se on vaan hyvä, mutta siitä lähtee maksaa jotain isoja hintoja, niin en mä nyt tiedä, onko se niin kannattavaa. Tuossa on noin pisterejät niille tuolla oikealla, hyökkäjille ja puolustajille. Mut sitten, katsotaan ensimmäisenä tää viikon joukkue, koska tää on huonoin dia näistä kaikista. Sen takia, koska tuolla on noin paljon noita muita äijiä, joilla ei ole mitään väliä. Sitten siellä on joku Ulmark, Lailsi ja Varaiko, millä nyt ei tee oikein mitään. Niin aika harva tyyppi pääsi prosenteille. Tää on huonoin joukkue pitkään aikaan. Vaan 5 jätkää prosenteilla. Ja siellä kaikki jotain 14, 16, 15. Elikkä tuolla on niinku Daniel Sedin, Kessler ja Vatanen on niinku ihan ok, perushyviä. Voisi ostaa. No, Daniel Sedin on niin hyvä kokonaisuus, että kannattaako sitä nyt tossa, mutta sitten siellä on vielä Movember-päivityksen Max Domi ja Preden Schenni. En myy Schenniä. MM-kisossakin voi tulla potkeja. Anteeksi, ei potkeja, hehe. Ja Drew Doughty on ihan ylivoimainen tässä joukkueessa. 4 prosentissa mutka. Ei pääse edes lähelle. Siellä on joku Martin Hansa. No, taas se sentteriksi, jos joku haluaa peluttaa jotenkin 80 kuntosi niin kuin jotain Terholleja, niin länttäisin sen maan salin sinne sentteriksi, on sillä sentään 8-3 aloitukset. Ja noilla muilla ei nyt niinkään ole väliä. Siellä on joku Anderson 96-uutin ulkopuolella, niin se ei mennyt maalivahti. Merkkipaalut 10 kappaletta, kaikki oli hyökkäjä ja kaikki pääsi pisteille ja 6 pääsi prosenteille. Ja kaikki, jotka pääsi prosenteille, niin ainakin 15 prosentissa, backkeskin 15 prosentissa peräti. Elikkäs kaikki noi, mitkä pääsi prosenteille, niin oli aika hyviä. Niistä parhaimpana Steven Stamkos 2 prosentissa. Unelmajoukkueen taso. Ja Gary Bergeron 5 prosentissa. Siellä on 11 Vanek, 12 Pärisee, 15 Backes. Mietit, että varmaan mitä Vanek parempi kuin Pärisee. No joo joo, hullu veto. Ja siinä oikeastaan se, mitä en olisi selittelemään. Ja sitten tässä on vielä nämä potkit. Winter Classicit joo. Ja sitten tuo 2 FBtä vielä siihen päälle. Tuolta yllättävän hyvin, kato Nino Niederreiterkin pääsi prosentille jopa. Mutta se maksaa kuin 70 tonnia, ei kannata. Tätä just mä puhun silleen, että kannattaako maksaa vai ei. Aika tasasta tuolla kärjessä, siellä on 3 lähes identtistä pakkia, Barry, Klingberg ja Letangi. Ei niitä pysty erottaa toisistaan. Vaikka noilla pisteillä on noita desimaaleja, niin desimaaleilla on mitään väliä. 12 prosentissa Joe Thorntoni, jihuu, defensiva tuotui odotellessa. Voisi jopa tullakin. Aika todennäköistä. Viime vuonna ne kyllä vähän niinku snobas. Thornton got snubbed last year. 19 Brody, totua odotellessa. Ja 21 Henrik Sedin. Eikä nosta sen enempää. Backstrom 91 otin ulkopuolelle. Hän on ihan huono oikeesti. Katso näitä pisteitä, huutin ulkopuolelle kokonaisuus. 88 puolustavalle pakille. En mä tiedä, riittääkö se yhtään mihkään. Olisiko tää tässä? Aika nopeasti käy läpi noin muut pelaajat. Riippuu ihan vaan siitä päivän virrestä, että paljonko haluaa puhua niistä. Mutta tää on nyt tätä totuhuumaa, se alkaa tästä näin. Milloin nyt tulikaan? Piti katsoa tästä ihan omasta kalenterista vielä uudestaan. Voi näyttää tähän vielä uudestaan. Aivan niin, tässä näin. Eli viikko 11. Nyt on viikko 8. 93 viikon päästä jo eka toty. Eli tässä on niinku 2 totvia tässä välissä. Totvi-video. Ensi viikolla on maaliskuun unelmajoukkue. Seuraava unelmajoukkue tulee vasta totujen jälkeen. Ja perään, kun mulla on koeviikko tuossa alle 2-4 vuotiaiden ja hyökkäyn vuoden joukkueen välissä. Se on vähän silleen, että jotenka alle 2-4 vuotiaiden vuoden joukkueesta, niin siitä ei tule video kuin vasta sitten koeviikon jälkeen. Oi voi. Näin joskus käy. Mutta tietysti mitä käy lauantaina. Itse asiassa sieltä on tulossa tämä Q&A-video.
Ja tästä käytännössä alkoi tämän videon loppuhöpinät jo valmiiksi. Joten todellakin lauantaina 27. päivä kello 11 julkaisen Q&A-videon. Pitkään odotetun sellaisen. Se pituus on 64 minuuttia ja mä vastaan siinä yhteensä noin 150 kysymykseen. Ja se konsepti, millä se on tehty, niin te nyt varmaan näette sen uuden konseptin tossa noin, mutta se on tehty siis täysin, lähes täysin sitä giveaway-osuutta lukunottamatta, missä on siis Tuukka Raske, Pekka Rinne. Niin tehty vlogimaisessa muodossa. Oikeastaan ainoa semmonen kunnon tapa, mitä mä niinku keksin, että millä pystyy tekemään hyvän Q&A-videon. Ja se on hyvä. Se on käynyt pyyntimiehille jo vähän niinku läpikäymässä silleen, että onko se hyvä vai huono. Ja siellä oli just tullut kommentteja, että olettivat, että se on huono, kun se on niinku ensimmäinen tommonen video, minkä mä oon tehnyt, mutta eipä se ollutkaan. Leikkaus on nimittäin aika tiivis. Ja se syy, miksi mä tälle tulin oikein kunnolla mainostamaan tätä asiaa, että se on tehty vlogimaisessa muodossa, niin on se, että siitä tuli just silleen kommentti, että se oli vähän outoa, se oli niin yllätyksellistä nähdä mut höpöttämässä tunnin siinä vaan niinku kameran edessä, niin mun piti tässä Totvi-videon loppuhöpinoissa vähän niinku purkaa se yllätyksellisyys pois siitä, että tiedättehän vähän mitä odottaa. Olisin jo itse asiassa laittanut näytteen tähän, mutta mun piti kyllä palauttaa se kamera. Se, millä mä sen kuvasin koko hoidon, mutta siis semmoista sitten viikonloppuna. Ja sen jälkeen niin en yhtään tiedä. Teambuild-ideoita on ihan hirveesti, ne pitäisi vaan niinku toimittaa ja hoitaa, mutta en oo mitään tässä oikein hoitanut vielä, eli mulla ei oo siis yhtään videoita varastossa. Ja kohta on talvilomakin täältä jo ohitte, joka meinaa sitten sitä, että kyllä ne videot vaan nyt vähenee niinku radikaalisti. Juus siitä johtuu, että kun toi Q&A:n editoiminen oli, siis se oli raskain editointiurakka, mikä mulla on tähän mennessä niinku täällä YouTube-videossa ollut. Yli 500 tullut ja se oli ylivoimaisesti raskain. Mulla oli 5 tunnin raakaversio materiaalia, mä typistin sen siis niin tiiviillä leikkauksella vaan reiluun tuntiin. Mut se, että se yhtenä kokonaisuutena saisi, niin olihan se kyllä aika hienoa. Ja sitä siis tässä odottelemaan. Poistutaan paikalta. Näkemiin tältä erää.